liven. Laitetaan kannusta mua. Niin, nimenomaan kannusta mua. Täytyisi maidon kohdalla pistää pintaan. Mä oon sit huoltaja, jos on jotain tarpeita, niin mulla löytyy. No niin, hei, kun on huuto sit. No niin, sit kuuluu vasta niin. Otetaanko me United? Huutakaa vaan. Se on hyvä, menkää sillä. Miten me tehdään se? YK pois. Huudetaan vaan United. United! Hyvä tytöt! Hyvä. Niin, sit menet maaliin. Eka puolella, joo. 15 minuuttia. Aina 15 minuuttia. Joo. Hyvä korkea. Eli nyt mennään sillä varmistavia Noa, Daniela, Tiina, Iida, Taimi, Nilla, Emppu, Linni. Yes. No jos sulla on... No näyttää olla 2. Joo. Mä oon 7 vuotta. En mä tiedä miksi mä oon. Ei mä koskaan joo, en mä kauheasti laita mitään tiedä. En mä tiedä mitään. En mä näy koskaan. Jos on Veto! Ida, hyvät tytöt! Hyvä veli. Ja kulma tuli. Hyvä! Hyvät tytöt! Hyvä kulma, Dani! Muistutaan tytöt, mistä juostaan kulmaa! Keltaiset viivat lähettää palloa vastaan. Okei, jokainen ottaa yhden kiinni. Kattokaa missä ne oranssit menee. Jokaiselle yksi kiinni ja seuraat sitä. Hyvät tytöt! Just toi! Hyvä oli! Toteutu heti se. Näettekö se mitä ne teki kulmassa? Jokainen lähti juoksemaan, jokainen oranssi juoksi. Niin silloin meidän pitää myös lähteä sieltä takaa. Ei me voida seisoo tuossa keskellä ja katsoa, mistä ne tulee, vaan menet sen pelaajan viereen ja juokset sen mukana. Eiks niin? Miksi? Siinä ei voi olla tuolla tuossa äsken kaikki seisoo ja ilmestelivat, mitä kannattaa tapahtuu. Ei siitä merkallisesti säkällä niin. Pitää juoksia kaverin sydän mukana. Juokset sen perässä. Ja sit ihan sama mihin se juokset perässä maalin puolella. Nätti oli. Oikein hyvä. Yes. Nyt kattokaa tarkkaan nyt ne tytöt kiinni sieltä. Jokainen ottaa yhden ja juoksee sen mukana. Jokainen menee yhden viereen ja juoksee sen mukana. Saku, ota oma. Fredi. Yhden vieressä juokset mukana. Hyvä oli Dani, hyvä Dani. Meitä pois! Hyvä Dani. Nyt syötöt ajoissa sitten pojat. Pallo liikkuu. Nyt hyvältä näyttää. Siinä oli hyvää pelaamista äsken. Nyt leveille. Ylemmäs Fredi. Hyvä Otto, hyvä yritys oli. Ehtii! Milla, laittaa päin. Hyvä Milla! Hienoa. Painettavaa! Ei, älä mene sinne, pudota vaan. Hyvä Matti. Mimmi, nauhoita.
Muistat, että me samaan palloon. Mene vaan. Yksi valmentaja kentällä. Annoin vähän tukea. Hyvä toimii. Hyvä Emppu. Nyt ne oranssit kiinni sieltä. Nyt pistetään sisään sitten. Hyvä Otto. Kato Emil. Hyvä Otto. Selvä! Hyvä Emil. Hyvä oli Otto avaa. Oranssi kiinni. Anton, ota ensin pallo autoon, niin kun lähdet liikkeelle. Toinen, että jos kaveri harrastaa vedolla käydä selkään. Vaan edessä, älä täällä selkään. Onko Mikko kunnossa, pystyt veneen? Kokeillaan ainakin sitten kokeillaan sitä lähtöä. Saku. Pari minuuttia päästä menet. Sitten sieltä tulee pois. Daniel tulee vasemmasta kärjestä, Eelis sä menet vasempaan kärkeen. Ota lippis pois ja sit sä menet tonne Hyvä Saku. Sillä vaan! Alaspäin HV! Vielä saat! Saat! Hyvä Matti, hyvä nousu! Niin toi Miksu menee tohon onks Emil tää vasen keskeltä? Oota, joo, mä katon vaan. Joo, sä menet vasempaa keskeltä. Vaihdetaan vasen kärkeä ja vasen keskeltä. Kuuliko se Miksu? Vasen keskeltä. Muistakaa toi kulmasilla, niin mä haluan, että teette saman niinku muut, että te menette oranssin viereen, on taakse, että juoksee sen mukana, kun se juoksee, niin juoksee sen mukana maalin puolella. Nyt ette saa jäädä seisomaan. Hyvä Daniel! Siellä saat! Varokaa, se heittää pitkä. Maalipuolelta Matti, älä tuu tänne, sit tulee vielä pitkiä. Hyvä Daniel. Yksi palloon! Nyt oli hyvä lukaus, hyvä nousu. Sitten kun... No niin, vaihdetaan. Emil, Daniel, vaihto! No niin, nopeasti, hei. Jäädä sinne maalille päin. Ja meidän hyökkäys. Joo. Aika pieniä määriä vettä, jos on kuumaa ja älkää jo hirveän määrin pieniä määriä vettä. Kaikki muistaa omat paikkansa. Kyllä, nyt vasen. Tarkistakaa, että nauhat on kunnolla kiinni. Kato se paitsi on sitten. Mitä vitsi, vaihtaa Taimi. please! Hyvä United! Hänkää vaan! Ylemmäs Miksu!
Leveelle, ihan leveelle. Hyvä oli. Oliko se paikka? Tarkkana Matti, 15. Hyvä Ida! Selvä! Hyvä Jankon! Pallo haltuun, rauhoittaa Eli. Joo. Kato tuossa on se pori. Jokin pitää nostaa sen niin mulla on mä luulen, että myydään ykköstä imuja. Mä myydään kaksi. Noin pitkä. Joo. Mulla ei ole silloin, se oli XXL vielä. Mut se oli punainen. Matti oli. No ei vaan. Ei niin mitään. Niin, mut siihen voi siinä istua, kun ne on valmiina siihen kestää kauan. Mä en ajuta, ei mieti. Hyvä En mä tytöt! tiedä, nyt käy koko. Mä en. Hyvä Dani! No niin, sitten ylös ja pientä kahdellakin jonossa, pientä huijaa tuonne aidalle. Ylös lätkät! Oi, oli lähes. Nopeammin palloa. Hei, boksista palloa nopeasti ja terävästi. Hyvä tytöt, hei lisää vaan! Hyvä Otto, just noin. Hyvä Luka. Jotain järkeä. Keso sinne keskelle. Siinä vaan Mitsu! Otto! Hyvä Ida! Ihan keskellä, hyvä se, että vaan. Hyvä se nyt laittaa. Muistakaa pojat, että voi pelata omille alaspäin myös. Nyt ei tiedä. 3 minä vaihtoon, pikkusen vettä koneeseen ja vähän Olisin pitänyt siihen ravistelua. Sitten jäätte, älkää istuko enää, jälkää sit seisomaan. Pienet huikat vettä ja... Tulee oikein. Menee. Nyt vois pistää sisään. Tekee hyvää. Niin on nyt on. Joo. Vittu mitä se 15. Emil, ota 8. Emil, nopeasti kierrä Hyvä tytöt, hienoi kulmia Dani! Hienosti putoo tytöt, hyvin mennään siihen vaan! Hyvä oli. Hyvä Ida! Kato heti Mitsua, kato heti Mitsua. Kato vaan. No Mitsu! Vielä vaan, vielä vaan! Nyt palloa, nyt palloa! Nyt palloa!
Takaa, melkein puoleen kenttään. Joo. Täällä on yläpäin, ei ole tilaa ollenkaan. Yläpäin vielä vasta. Hyvä. Edip! Hyvä. Paino tosi hyvä. Ei mitään. Hyvä, pidä hetki Noa, pidä hetki! Oke vaihtaa! Oke vaihtaa! Kun ootan. Laitetaan Noa tukaan vaan. Emil, taistele! Hyvä tytöt, hei. Nyt oli hyvän näköistä. Pallo liikkui kivasti. Mahtavasti tuli kulmat, oli hyvä. Heti tajusitte ottaa se sinne viivalle hyvin. Oli ihan tuurista kiinni, ettei ottanut pallo sisään. Voitte tosi hyvin sitä paikkaa. Maltoitte pelata keskustan kautta, levittää laidoille. On paljon tosi hyviä juttuja. Remppu tosi hyvin. Helpolla vaan Jelena! Vastaa sieltä kärjestää. Toit niinku pelattavaksi pallon sieltä. Samaten lopuksi se laukaus itse. Tuli tilaa ja On kaveri tarjolla. Sama Iida kanssa sulla. Hyvä. Lähti sieltä kauempaa vetokin. Oikein hyvä. Juuri noin paikkoja tosi hyvä. Myös hyvän näköistä. Puolustus toimi hyvin. Jaksoitte kierrättää. Luottakaa siihen, että sieltä tulee se takaa se paikkaus sinne. Niin, että noin pari kohtaa, jos puheella vaan, niin tiedetään aina, että kuka sieltä ottaa sen. Hoitaa sen pallon. Meni tosi hyvin. Mimmi tosi hyvin levit peliin kanssa. Hyvä. Me ollaan varmaan peliä. Hyvä. No. Vapaat kiinni sieltä. Viksu kiertää taakse. Paa! Täällä vain. Pallo! Hyvä Saku, vielä vaan! Pois! Hyvä tuomari! Nyt mennään rohkeasti palloon! Taas oranssit kiinni. Voi koittaa. No, hyvä paikka se on. Hyvä. Ja sisään! Hyvä oli Eki. Paa! Hyvä Ines. Hyvä Saku. Joo. Hyvä Emil. Sitten käytetään hyvä. Syötetään, mutta ei katsota yhtään mihin. Toi tämmösiä vedetään vaan jonneksi. Kyllä, meillä on ollut pari kertaa, että on ollut paljon, että ei oikein palvelut ketään. Täällä on nostaa kasvua ja katsoa mistä ne kaverit. Sitten mä kuulin ylöspäin, kun teit pääsee silleen, että jos saat keltaisen kortin, niin tää helpottaa 5 minuutin. Joo. 5 minuuttia jää. Aika hyvä. Pitää olla herran se oli, mitä kertaa. Mitä kasvus oli? Tuomarit on hyvin
pelissä. Veskari oli taklannut alimpana pelaajana, niin Kalmari oli mennyt kysymään valmentajalta, että Heikki Mari haluaa tällaisen kortin vai hyväksytte maalin vastustajan. Hyväksy maalin vastustajan. Tosi kutsu. Kiitos on tullut pelaa. Älä pudota Matti enempää, jätä siihen rajalle. Luka ei enempää, siihen rajalle jäädä. Hyvä Saku. Matti heittää. Nostakaa vaan. Nostaa vaan ylemmys. Muistakaa se tuki siihen pallolle puhetta. Pyytäkää sitä palloa. Siitä. Pyytäkää sitä palloa. Autekaa. Hyvä, just noin rauhassa. Hyvä. Vielä vaan. Vielä saat Miksu. Vielä saat. Hyvä oli. Läpi. Sä menet nyt tonne Anttu, sä menet vasempaan sitten. Vasempaan tarpeella Freddy, sä menet tonne tahaan. Sä menet tonne Mikson saatalle. Tarvitaan vetoa, enemmän syöttöä, vetopaikkoja, niin sitten vetoa, mutta meillä on muuta vetoa. Ai niin, me piti... Ei kun niitä on vasta ekapuolta, on vasta ekapuolta. Helpolla mennään. Pistä siihen viivalle vaan. Mitä tapahtuu, tytöt? Mitä tapahtuu nyt? Keskemmälle. Keskusta tukkoon. Sovittetaan keskusta, ei pelaajaa. Sä vartiot pelaajaa avauksesta. Miksu, muista se. Sä vartiot pelaajaa avauksesta, keskusta tukkoon. Noniin hei, hereillä pojat! Elena, oikein hyvä, koitetaan lähteä lähtökohtaisesti alhaalta vaan. Jäät keskeltä kiinni, nelonen kiinni, hei! Eelis, jäät keskusta tukkoon. Täällä on ihan vapaana. Hyvä Sofia, hyvä ajatus. Nyt muistetaan juosta noihin, pystyy noihin palloihin mukaan. 10 kulmaa nyt. Vähän turhaa vielä toikin. Jokainen seuraa yhden oranssiin. Matti, Miksu, jompikumpi ottaa se. Vielä vaan! Loppuun asti, pojat! Hyvä Miksu! Hyvä, vielä saat Miksu. Pyydä vai? Pyydä. Vai puhua. Ei ennen puhua. Koska sulla oikein ottaa pallo haltuun, katsoo kelle sä syötät, vaan niinku noin tonne ylös. Ennen pitää päätyy noille. Hyvä Liines, just noin. Ylemmäs selvästi. Leveälle ja ylös. Saku, ylemmäs. Omille pallootto! Luka antaa tuossa Emilille ja... Nyt tehdään helpoksi pelaaminen! Itse pystyy pelaamaan! Ja Miksu, kato siitä kiinni. Joo, se oli aika hyvä täsmä, Jelena. Vertti oikealla kädellä. Hyvä! Hyvä Elis! Se on vanhentunut. Joku mun iskä vielä. Sitäkin näkee tänä päivänä. Iskä! Voitte vielä mun Huomenna nolla. Tämä on hieno syöttö.
Eki mukaan. Käytä ääntä. Me vaan. Hyvä oli. Taas on rassitti. Hereillä pojat. Tulee jo. Molemmat kädet. Toinen voi jäädä ylös. Hei perä! Hyvä. Vaino. Hyvä oranssi! Hyvät tytöt! Kukaan ei ole painottavaa. Kaiken Seurataan ne juoksut. harjoittele Yksi juoksee etutolpan. Aino, ota etutolppa juoksuun. Hyvä. Hyvä Otto! Ylöspäin, nosta. Ylöspäin, nousee. Jelena. Pelaa helppoa, Jelena. Ei lähdetä roiskiin. Sit liikkuu, ei tehdä helpoksi. Keskikenttäkin tekee liikkeen. Taku nouse ylemmät! Sama pidä liikkuvaa. Tee vaan leveänä se. Ei mennä vaan. Mene! Ei ollut paitsi. Hyvä oli Miksu. Tuomari. Kattokaa ne paitsiot, pojat! Muistakaa! Mulla sit vettä. Me voidaan toki pelata sitä pitkään, mutta sitten se kyllä vaatii siltä vastaanottajalta tietysti. Se pitää olla niin kuin homma selvä. Nimenomaan. Se voi olla laatu. Näähän on pahoja nämä tämmöiset vaikeita. Vähän matalampaa ja turnauspeleissä sitten tulee nyt paikkoja. Sitten saadaan Ei oo viimeinen 5 minuutin peli, jos on tappiolla. joo, silloin se on perusteltavaa se homma, mutta se peli-identiteetti ei saa perustua siihen, ei missään. Mutta joo, tosiaan. Hyvä Sofia. Taimi ja minä olen aina käy maissa. Paitsi jos... Vaihdetaan! Eelis, Miksu, odota! Odota! Emil, odota! Vaihda, Emil! Niin mä olin siitä... Miksu ja Eelis, Miksu ja Eelis. Mä olin kolmina. Niin, mut siis siinä on isoja. Mä olin Sulla oli se kolme. Joo. Mulla sattui ihan sisään. 10 sekuntia mä oon sen todennut, että miettinyt, että sitä vois vähän muuttaa. Se usein suosii sitä joukkoa alakyllässä. Aika yhtä maalia pelaa. Oltiin Meneliä ja Matti. Meneliä. Sitä voi vähän testata. Mä oon välillä vähän tasotellut, jos mä näen, että se ei jostain tietysti syystä noussu, niin mä pidän pohjassa sit sitä tosiaan, se pysäyttää. Koska meissä sattui jalkaa. Nyt ollaan aika paikoillaan tytöt, mitä vois tehdä? Sairasti tähän luulle. Just näin. Loistavaa Jelena, juuri näin. Hyvä Taku, vielä vaan! Hyvä Daniel! Hyvä pojat! Pallopeli vaan nopsaa, siinä on kaveri vieressä. Se yritti oikein puolustaa pois, jos se oli pukeet keskikentästä siihen. Emppu, sä pidit sitä, et se oli hyvä ja sä pidit sitä. Nyt nää on hyviä, että näitä tulee niin kahden keskusta. Niin mä sisäsin Minuutti jäljellä puoleen tuntiin. Voiko Joo, anna mennä vaan kuvaus. Nää eri toista. Vielä vaan! Okei, mä kyllä vähän arvasin, että sä et Joo. Niin, ja mä vaan katsoin sitä äitin puhelimella. 5 minä jäljellä. Vajaa 2 niistä. Joo. Nyt sit hei, sit ruvetaan herättelemään taas. Sitä puoleita taukoa. Taku antaa.
Joo, mutta tulee olemaan niin vaikea tänään. Miltä puolet puolustetaan? Onko jokaisella oma? Tänään vapaa pelaaja täältä. Yli laita verkkarit ja teepaita. Ei, en mä vielä laita verkkarit. Se on kuuma. Mä laitan osamaksuhousut. Tiedätkö se olisi sitten loppuun? Jelena, hieno koppi oli ja hyvin olit sijoittautunut. Vähän hirveästi näin. Hiukan löysiä. Hyvä tilanne, pojat. Hienosti pelattu. Pyrin löytää se helppo ratkaisu. Siinä on koko ajan kavereita ihan vapaana. Pallo maahan. Jees, hyvä. Ja sit leveeksi Erika, leveeksi. Just näin. Erika pelattava. Eteen vaan. Kys päässyt. Nyt sut sit selkeästi pelattavaksi ja jutelkaa vaikka Helenalle, jos se tunnu uskaltava antaa. Voi tehdä niitä juoksuja sinne väliin ja kättä pystyy vaikka toiseen. Voit Erika juosta keskelle. Hyvä. Hyvin pyydetty Eki. Saa just ei laitalinkit, kattokaa se, jos maalivahti näyttää, että se ei tule paikkaa avata, niin laitalinkki voi jostain aina keskellä, silloin sieltä lähtee se tilat. Tiedetään ne kaikki jutut. Mitä sä olisit tehdä? Nämä ei ole mahassa. Hyvä. Loistava United. Vedä vaan ja 5 minuuttia se pystyy. Esi, ja 5 minuuttia. Hyvä tytö.